No, ruvetaan syömään. Sillä ei vihän sesilläkin tietysti. On varmaankaan nälkä. Jep, nyt Vandal ruvetaan syömään ruohua. Staminaa. Okei. Okay. Dragonstone. Resist fire. Oh, really? Syödät vaan kaikki. Cloudust, se on herkullista. Sä myisit vaan jo 2-1. Mä viihti näitä. Ei niitä, mutta... Niin. Tuntuu niin vähän löytävän. Paitsi näitä mountain flowereita. Oh. Kissa hammas. Hyvä. Mitähän saltapaita? Juu, niin näin. Yeah. Smoke weed every day. Oh. Sitten ruvetaan mietiskelemaan, jos meillä olisi vielä jotakin täällä tallessa. Resist fire. Weakness to frost. Stamina. Mikä restoree on? Resist poison. Resist frost. Mikä tuo? Mutta se on weakness to frost. Makes no sense. Tätä mä olen. Resist poison. Ahaa! Ja nyt rupes soittaa taas. Oliko vielä kolmasta resist poison? Hei joo. Jei, we made something. Nope. Nightshade. Mitä on 12? No! No, otta panemiel. Kala tuo. Okei, nyt tietää, että tuohon ainakaan Dragonstone panemiel. Oi! Miksi minä hohdan tuolla? Joo. Blom. Jee! Hän on noita sitten vielä 2. No sitten näitä mun pitää kisäästellä. Mitä ne Myrnoilla tietysti antaa? Damage heltti. Mutta niitä pystyy osaakin käyttää... Joku... Ei kai! Joo. Jaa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 
mutta siis ei tarvita väkivaltaa edelleenkään. Aina painaa R, kun pitäisi painaa F. Mutta tää oli sanomassa. Että siis tavallaan kaikkein paras myrkky siitä voi tehdä vastamyrkyn. Ja kaikkein parasta vastamyrkystä voi tehdä myöskin myrkyn. Joten Nirnruutti on semmonen aika ultimaattinen, jos haluaa ruveta jotain tekee semmoista epic. You ain't see shit! Be the dragon! God damn it. Tämä on vettä. Hei. Right behind you. Right behind you. Oh, rupesataan. Hei, hei. Mitäs me nyt? No, nyt me mennään tänne ja jatketaan main questia, koska haluan päästä hiippailemaan. I figured out how we're going to get you into the Thalmor embassy. Oh, really? How in the flaming pussy and fuck? That would be a bad idea. You're not going? Sinäkö et tule? Ehehe, tulee miss vitsi. Joo. So. The Thalmor ambassador, Elenwen, regularly throws parties where the rich and connected cozy up to the Thalmor. Hei, minä olen crazy. Minähän sovin sinne. Once you're inside the embassy, you can get away and find Elenwen's secret files. Se varmaankin alkaa olla aika lähellä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mä en huomioon salaa. Mä olisin huomannut, että joku semmonen pienen pieni sala, mutta... mutta siis, että olisin noussut, että tää on vissinkin... Se on noin älyttömän kaukana, varmaan 20 sekuntia. Että tuota niin, niin. Findalla ei taida tulla mukaan, koska sinne ei followerit pääse. Nämähän me kaikki tiedetään, että me kaikki nämä tiedetään. Jos me näitä ei tiedetä, niin nehän voidaan kahtoa ja kertoa sitten matkalla. Tai tässä. Mutta kerrotaan matkalla, koska vähemmän menee aikaa ja ukkonen. I'll see you in solitude. Sounds good. Sounds good. Every one of us dies. Näitä mun mielestä.
Lightcraft armors kyllä. Sitä ei tarvi vielä bensata pois, koska sehän meillä kääs. Mitä tuota? Tuo. Bensa pois. Tosin siellä hirveästi rupeaa elfy käyttämään taikoja. Niin on se. Onko meillä soul gemeä? Petty. Yks lessari. Me ei paljon mitään siitä saada. Tosin sehän oli se idea, että kun ensimmäisellä pelikierroksella itsellä tuli vahinko. Joo, niin oli. Vahinko on tapahtunut tämän. Niin oli vahinko. Niin, se oli vahinko. Koska, ai niin, vahinko, joo. Kun tuota niin mä en saa ottaa, kyllä. Oli tarkoitus mennä ihan vaan niinku, no jatkaa main questia, eikä sitten huomannut, että mitä mun oikeasti tässä pitää tehdä. Pitää antaa yhdelle tyypille tavaroita, jotka se sitten salakuljettaa sinne ihme elfilinnoitukseen Talmorempassuun, johon ollaan menossa. Elikkä tyyliin varusteita, aseita, tämmöstä. Ja sitten kun mä en sille antanut yhtään mitään, mitä se olisi salakuljettanut, niin mä olin siellä suurin piirtein niinku perspaliana hihhulun. So epic. Sä et sentään puhalla nenän kautta, ihan jees. On sitäkin tehnyt. Niihtelä kun unehtui kaikki mahdolliset armorit, kaikki unehtui antaa. Tosiaan ahteri vilikkuu ja siellä hyppelin, niin... Joo, yritäpä siinä sitten sniikkailla ja selvitä hengissä. I used to work in lumber mill. Not the lumber works me. Joo. Äkki laitetaan vittu. Äkkiä pois täältä. Me ei oo tulla vielä käyty. Ei. Pistä kuikki. Pistetään kuikki. Good dog! Fucking dog! Eiköhän se nyt fucking tainnut olla, mutta... Tietenkin sä olisit voinut sieltä mennä ensin kärryllä ja kärryllä tonne. Se on ihan totta. Ei niin voi tehdä. Ei se oo kuin 50. Ei se oo mikään. Me vois kokeilla oikeastaan taas itsensä haastaa vielä vaikeammalla vaikeusasteella. Oi, vaikea vaikeusaste. Haastaa, että menee taas sneakisti, ettei anna mitään varusteita. Muuta kuin just ehkä joku armori. Mutta ei aseita, että jos haluaa aseet, niin ne pitää sieltä löytää. Need a ride? The Metal Gear. One man sneaking mission. Solid... Organ. Mikä se? Solidhood! Ei se on 20, no. Alright. Itse asiassa kyllä, tässä. Beautiful! Capital of Skyrim. Capital! Oblivion. Capital. Eikö se huua Capital? Aina välillä. Kuka? Huppumestari. Ei minä. Chris Fox! Ei minä vasta enää. Ah, okei. Okay. It has been too long since... Okay. Ei minä. Ei minä. Long. Ei minä enempää. Siis... Hetkinen. Kahits? Kahjet. I think they call them zones. Eikö ne oo tuolla, jos ne on? En muista. Ja kun hetkinen, oliko ne vielä enää pitää? Joo. Just, just. Oh, sorry about. En minä huomannut, että Fandol. Fandol? Fandol is... Ei se ollut täällä, missä ne oli? En minä vasta. They are gone. Hei. Who is Rugbear? Why? What did he do? Shoot arrow in someone's knee? Huh? I don't know. Hi, läppoki kuninko. Tai avas ovet. Ei ovia saa pitää auki. Koska alienit pääsee sisälle, kun ovet on auki. Wood! Wood! No katsotaan nyt tämäkin. Vauhtia, Findal. Sinä missä saat pään irroituksen? What the fuck are you? Puss off. My spot. Hei. Jaal! Ai. Opening that gate for Ulfric, you betrayed the people of Solitude. He doesn't deserve to speak! Shut up!
combat. Such is our way. Such is the ancient custom of Skyrim and all Nords. All Nords! Boo. Oh no! Pitääkö se taas trollata? Kun alussakin piti trollata. Katsokaa lapset! Katsokaa tarkkaan. Nyt se alkaa. Meni okei, vähän zoomi se, tohon. Meni vähän hutii tuosta. Hei! Oh, bloody hell. Otetaanko questi? Come over here. Missä se? Koska muistaakseni tuosta alkaa joku questi. Tai ainakin se niinku väittäis, että on quest item. Jos yrittää niinku dropata. Joo. I don't know. Time between shouts. Thumbs. Niin joo. Mikä meillä on? Onko meillä? Meillä ei oo ollut. Of Knurrut. Sitä miina. Olisiko tuo oikeastaan parempi? Kyllä tuo on parempi, kun ruvetaan huutamaan oikein tosissaan. That's so nasty. Äkki on se vähän. I don't know how to... Mä en nytkään. I am too bad at sneaking, no! Hmm. Täällä oli niitä ingredients, niitä hirmuisesti niitä... Oliko se nyt death-pellejä vai mitä täällä oli yhdessä kohtaa? He died well. Vittu tapetti. He died well. Osasi kuolla oikein. Hyvä kuolla. Hey, what do you have? Voisi tää kahtua ainakin, joo. Saa sitä kahtua. Mennään ryppäämään, tule Fandol. Tiedä vaikka... Löydättäis joku elfi nainen täältä, en tiedä. Elfi nainen. Upea lady. Ei sitä koskaan tiedä. Ne on varastelu, jos mä en uihin koskea, okei. Okay. Älä koske. Et saa koskea toisten kukkasiin. Ah, siellä se on, jolle meidän pitää jutella, mutta missä se on, jolle meidän pitää jutella? Where is she? Where is she? Täällä pitäisi olla onks, joku onks, elfi, jolla meidän pitää... Onks se vasemmalla pöydällä? Ei, et mies. Se tuolla. Se tuo vanha ukko. Ole hiljaa. Minä etsin tiettyä. The only one. Oletko sängyssä odottamassa? Ei. Nolla chance. Nolla chance. 0%. Se on jossakin varmaan nukkumassa. En mä tiedä, voiko se olla. Look at them potions. Mä veikkaan, että istuuko se siellä alhaalla pöydässä, me ei vaan huomattu. Se istui viimeksi siellä pöydässä. Saattoi olla. Koska en mä usko, että se voi mennä nukkuun. Ei se voi nukkua, se on elfi. Ei elhevit nuku. Ne vaan makoilee sängyssä viikon liikkumatta. Ne tarvii nukkua niin harvoin. Niin? Oh, what the hell is this? So many potions. Potions! Sielläkin. Vitun isoja vielä nuu. Quick save. Kyllä. Oh god. Taas se alkaa. Nyt pitää muistella tää sensi tässä hiiressä. Se meni hyvin. Yeah. Oi. No otetaan nyt. Ei mitään jätetä, kun kerta piti aukasta. Me alas. Ei. Pekka kahtoo se. Mä haluan tarkistaa, kun minä tänne asti tuli. Koska... Siis rummunkista. Siis rummunkin. Koska... Nyt se alaiko. Kleptomaan heräsi. Oi ei. Nyt ei lopeteta, vaikka tulis ukkoja hammet korvissa taivalta. Eiku mitä? Eiku no akkoja? Whatever. Tulee jotakin kuitenkin. No sekin kyllä aika järkyttävää, jos tulis ukkoja hammet korvissa. En pysähty silloin. Pelaisin vielä enämpi. Innokkaammin oikeastaan, koska en halua mennä ulos. En halua. En halua mennä. What do we have here? What? Dragonborn comes. Mikä? Thunderstriders? Haa? Saatte siitä itse lukea. Ja siitä. Ja siitä. Ja loput saatte lukea. Mikistä? Tai mistä ikinä haluatte. Saatte lukea! Oi hei, vihdoin! Google! You can read!
Mennään Vainalla. Leave the kleptomani. Kleptomaaniset halut heräsivät. Siinä oli pakein. Alkaa te helpit meitä. No nuo saa pölliä. Kaikki saa pölliä. Ne saa ottaa, joo. Täällähän... Täällä on lapsi. Iso pussirahaa. Flute. Mä menin... Mein sen säästöt. Ota! Ota! Fine. Pysy siellä vahtimassa. Mitäs nää teet? Ei elfitaitoja. Ota. Ja ei jäänyt muuta. Mitä muuta ei tarvita? Nahkaa me lähden tarpeeksi. Very sh... Miks se kaikki yhtäkkiä nousi ylös? Koska on Dragonborn. Mä vähän ylemmin sieltä laulussa se, että ne on tolleen... Ne katkaisee sen biisin keskeltä. Ne ei laula putkeista. Oliko se koko ajan sitten täällä tyyli? Vasta onko tää oikea level paikka? 10, se tänne tuli. Onko tää oikea paikka? Mistä te puhuu? On tää oikea paikka, Winking Skiver, mutta pitikö olla level 10? Me ollaan level 9. Olisiko se siinä? Se istuu tässä vasemmalla alalla, tuossa se istuu. Se ei tuu vielä. Joku on jättänyt tänne tippiä. Okei. Toinenkin tippi. Näti kun tulee levu, niin... Sitten tulee käymään juomassa. I need to go. Final, pidä vahtia. Häh? It's your twin brother, Malborn. Our mutual friend. Really? Yep. You're who she picked? And you're who she picked? No mitä, elfot on parhaita, sinun pitäisi se tietää. Mitä mä antaisin? Mä hirveesti vihti antaa. Justin tuli joku ehkä potioneita ja... Ja... Gearia. Metal Gearia. Joo. Kyllä, kyllä. Kyllä robotit. I'm ready. Here's what I'll need. Okay, I'll get this inside the embassy for you. I've gotta go. I'll find you at the party. Don't worry. Joo, älä hättäile. Anna se jotain tämmösen pari healthiputien nestere. Sitten toista aminaputien. Kyllä mä noitakin oikeastaan voisin antaa, koska sitten voi yrittää myrkyttää niitä tyyppejä. No, anna ne. No niin. Nyt tarvitsi se enempää muuta antaa. Annetaan nyt, kun aloitettiin. Häh? Jännästi aina pomppaa tolle. Nuita. Jätetään, koska sinnehän nyt suurin piirtein suoraan mennä. Ja siellä arkusta sitten löytyy kaikki, mitä muuta kuin ottaa takaisin. Joten joo. Sitten vaan armorit. Jotakin, mutta ei nyt niitä, mitkä on päällä. Tai no... Tuo ainakin mielellä antais. Joo. Mä en oo se yhtään oo armoja. Mitä? Siellä oo semmoista. Niin, mutta kun sitten me ollaan siellä alasti, jos se me anneta. Että joko ollaan nyt alasti, että ollaan siellä alasti. No. Ihmisten ilmoilla vai täällä ihmisten ilmoilla? Ehkä mieluummin siiää täällä. Jos me laitetaan... Tankkapakka, kukaan ei välitä. Jos me laitetaan tämä hetkeksi käyttö ja joo, annetaan tämä. Juu. Niin, anna, ja tietenkin annat ne laikkuutsikin. Ja sitten on mitään muuta. Kilpi. Eikö mieto, ei me anneta aseita? Ei anneta aseita. Ota se sorvus. Anna se sorvus. Ota siitä. Ja sitten tää onkin joku huijari. Kato nyt tuota ilmettä. Esimerkiksi on male. Amulet of Talos. Anna talos. Anna talos. Annetaan hetkinen. Nuo. Eikö, joo. Annetaan. Ei, koska se on quest item. Mutta silloinhan ei lähde minultakaan nyt. Ei. I guess. Jep, ja näillä yritetään pärjätä, eikö niin? Juu. Kyllä. Sitten itket. Oka! Äkkiä vaatteet päälle. Mitä tapahtuu? Äkkiä ennen kuin joku lady tulee. Mikä? Ei mikä tule. Tulee? Ei tänne ketään. Appari on. Ei tule vielä. Kään. Perhana. Oh. Much better. Tää on kyllä siisti. Se on hieno. Charmi vaan siis sinne yhtä armori. Kunnon kaulus. Se näyttää äijältä. Tämmönen karhu tuo vielä huutamaan. Rrrr! So. Vando. Still here. Wait here. You go on ahead. We heading out? Mihinkähän sä lähet? Se lähtee varmaan sinne Rivendellille.
hyvän buudin. Niin, ja sillä toivottavasti pitää kaikki tallossa. Kyllä se pitäisi pitää. Joo. It's time! As much as it pains me to say this! Fondle my wealth in arms! It's time for us to part ways. No tears! Huh? Joo. Fondle. Ei hyvästelyä, kättelyä, elfaivia! Ei tehdä Homer Simpsonit. Tehtiin jo. Hei, Fandolla! Hei. Joo. No, kyllä se sieltä. Venk. Mä en teidän kukkasta. Kattoo sen kukkaan vittusta. Näin. Hoi. Joink. Just kerkis. Nyt äkkiä vittuun täältä. Hurry home! Home. Paljonko meillä olis puuttus? Kyllä meillä ihan tarpeeksi puuttu. Goddammit! Puoli vielä. Mihin? Oh, seuraavaan level upiin! Eikä mihinkään muuhun! Miksi? Koska level up! Ja perk! Onko meillä muuta ylimääräisiä perkkejä tuskin? Koska sneakkiä olisi ihan mukava olla vähän lisää. Eikö ole mennyt? Hyvin pieni mahdollisuus on saada täältä joltakin niinku sneaking in the crazy, tämmönen sormus. Oikeastaan joka paikasta joo, mutta... Joo, mennään vaan. What is this? Paino. Ja se pitää mennä sinne. Joo. Tästä juosta nopeasti. Oli niin hyvä, kun mä sitten kerään noin vahingossa kaikki. Että ei jumalauta, jos nyt tulee joku lohikäärmehyökkäys. Mikä sitten taisi muistaakseni jopa tapahtua, niin alasti tästä niinku tällai... RUN FOR YOUR LIVES! Sitten roar! Ei, perhana! Mäkin muistan joskus, kun mä antoin kaikki sille, niin mä juoksin alas, että sä vaan sanoin, hei. Sitten ne vartit oli silleen, että put some clothes on. God damn it, man, what are you doing? Jolo! Jololo, jololo. Jos tuossa on Marlboro, niin kuka tuo toinen oli? Who is it? Kyllä joku random. Onko se? Onko se? Ei. Fandol, mitä? Sulla otti huppuun päästä pois. Mutta se oli meidän ystävyyden merkiksi ja... No ei minullakaan kyllä on, joten... Joo. Sitten kaikki... Brutellet. Last walk together. For now. Kyllä se aika vielä tulee, että return of the Fandol. Tulee. Joo, kyllä. Tai vielä. The return of the Fandol. Tästä elfitienä. Hui. Ai niin, joo. Hei. Joo, kyllä. Kyllä. Mennään. Oh, kukkasi. Ai niin, joo. Pitää laittaa ykköset niskaan. Wow! Kyllä se on tosi. Kuteet. Duckface. Oh no. Again. Ykköset niskaan ja bileisiin. Bileet kaikki sileeks missä ne. Party boots. Party clothes. Get ready to party! Sharp dressed man. Tapa nyt nuo arrowit pois. Mitä tarvita? Noin. No niin. Sinne on mies. Ei kai. Sulla oli vielä ne asset mukana. Mutta se ottaa ne pois automaattisesti. Ja antaa ne takas. Joo, sitten kun tälle menee juttelee... What about Misha? I'm ready. Keep the rest of my shit. Sitten sä saat kaikki takas. Niin, jos tullaan hengissä takas. Kun tullaan hengissä takas. Kun tullaan takas. Jos tääkkiä porsista, nope. Sitten mentiin. Peleisiin. Suuret juhlat.